Toimistosiivous Tampereella, suoraan ammattilaisilta. Etsitkö luotettavaa kumppania pitämään toimistosi moitteettomassa kunnossa? Tarjoamme joustavaa ja laadukasta siivousta, joka mukautuu aikatauluihisi ja tilojesi tarpeisiin. Palvelumme: toimistosiivous perus, säännöllinen ylläpitosiivous, pölyt, roskat, pintojen pyyhintä, imurointi ja lattioiden pesu. Toimiston syväpuhdistus, perusteellinen puhdistus vaikeille pinnoille ja tiloihin, keittiöt, saniteetti, kokoustilat, kalkki- ja rasvajäämien poisto, tarvittaessa teho- tai höyrypuhdistus. Toimistosiivous iltaisin, siivous työpäivän ulkopuolella häiriöttömän arjen varmistamiseksi. Miksi valita meidät? Koulutetut, taustat tarkistetut ammattilaiset. Ekologiset ja tehokkaat siivousaineet ja menetelmät. Räätälöity palvelusuunnitelma ja selkeä, läpinäkyvä hinnoittelu. Laatusitoutus, säännöllinen seuranta ja raportointi. Lisäpalvelut tarvittaessa: ikkunanpesu, työpisteiden desinfiointi, kovien lattioiden peruskunnostus, keittiö- ja saniteettitilojen tehopuhdistus. Pyydä ilmainen kartoitus ja nopea tarjous 24h kuluessa. Kerro toimistosi koko, toivottu siivousväli ja erityistoiveet. Nuudu on fiksu tapa hoitaa hommat.